Mihin asti me mene? Mihin? Mikä? Mihin päin? En minä tiedä perkele. Joo. Mitä virveliäkin näkyy? Yli. Pelikin. Eikö se ala olla jo? Jee, tää levetti. Olla kyllä. Ei oo. Niin melkein pesä. Joo. Katos maho. Kyllä se on sillä. Ja seletti. No niin, 4.4.93. Ja 9 kiloa. Ja Matti ja Löy. Otappas siitä oikein kunnon kuvan. No, se on sen 4,5 kiloa. Komea hauki. Näin vilkulla saa. Perkele. Ei saa. Tää on ihan hirveetä. Mitä siemisessä koukussa ei oo yhtä paksu siip. Päivän kun kantelee repussa, niin sitä pyytää illalla anteeksi, kun me on niin väsynyt. Tästä jaksa. Käännetään noin. Onhan siinä 8 kilosta pitää. Niin. Kannattelee vaan kyllä se hyvä. Perkele. Eihän se ääntä ota nyt. Oo. Voi perkele. Hei, ei tätä tulokee työnuoremmat miehet pitämään perkeleen mieru. Eihän sitä. On se komi. Selkä on paksu. Katso. Vai helposti kuitenkin. Ottaa sormia. Kato. Kato tuo auto pysähtyy. Jumala, kun akka näytti, että Herra Jumala, minkälainen kala tässä on. Käännäpä se. Niin. Niin on. Kasvamassa. Joo. Tossa on nuri. Hirveä kito. Kato. Tuleeko Sari? Joo.